3. vuosi menossa täällä. Mä oon sit soittanut 8 vuotta. Mä oon tykännyt tosi paljon, että kun on tämmönen klassinen pianotausta ja nyt soitetaan vapaata säestystä, niin on 2 aika erilaista maailmaa ja tässä viehättää niinku se vapaus ja se, että virhe on jonkun uuden alku. Opettaja kiittänytkin, että on mahdollista tämmöinen niin aikuisella iällä palata näin matalalla kynnyksellä niin tämmöiseen lajiin, mikä on aikoinaan ollut hyvin semmoista tavoitteellista ja sitä myötä ehkä hieman raskastakin. Niin nyt kun saa olla aivan rennosti ja sillä tavalla paineetta hyväksyvässä opetuksessa mukana, niin se on kyllä ihan mahtavaa.